Veikkaus TV:n perjantain salibändiliigaottelussa mittelevät voimiaan Espoo Oilers ja Rauman Salpa. Kotijoukkue Oilers lähtee otteluun odotetusti ennakkosuosikkina. Espoolaiset ovat sarjataulukossa neljäntenä, mutta alkukausi ei ole aivan odotetusti sujunut. Oilersin peli on ollut parhaimmillaan tutun tehokasta, mutta vastaavasti joukkueen peli on ailahdellut melkoisesti. Kauden 3 tappiostaan Oilers on kärsinyt kaikki juuri sarjan kärjessä olevilta joukkueilta, eli Eräviikingeiltä, Klassikilta ja Indiansilta. Rauman Salpa arvioitiin ennen kautta joukkueeksi, joka taistelee sarjapaikastaan salibändiliigassa. Alkukausi onkin alkanut joukkueelta melko odotetusti, sillä joukkue majailee sarjataulukossa 10. 9 pelistä kuitenkin 3 voittoa raapinut koiralauma on vielä playoff-taistossa mukana. Joukkue tarvitsee kuitenkin voittoja myös sarjassa ylempänä olevilta joukkueilta. Salpan tehomiehiä alkukaudesta ovat olleet odotetusti Miikka Sokka, Niko Kaerla ja Jani Lehtoniemi. Suora lähetys Espoosta alkaa perjantaina kello 18.30.